Tunnelmallista. Syksyn eka takanpoltto. Mitäs täällä tapahtuu? No en mä luulen, että se menee tuimaan, mutta täällä onkin näköjään joku kynttiläsirkus. Eikö niin? Mikä se on? Venetsialaiset. Ihan järjetön homma sytyttää. Ai tää onkin liian työlästä. Tää on ihan helvetin työlästä. No ehkä mä tuun auttaa. Niin. Oota hetki. Mistä se venetsialaiset tulee? En mä tiedä. Mä en tiedä. Siistin näköistä sittiä. Oh. Oh. Niin, ja tervetuloa vaan uuden videon pariin. Nyt alkoi syyskausi tällä videolla. Siinä missä on se teippu poi ylös siinä, niin rapsuttelit vähän. Voin kuvitella paljon sä oot pelästynyt. No vittu, kun mulla on, kato missä se teippi menee, niin mä oon ollut sentin päässä siitä reiästä. Siis, tai siitä aukosta. Niin, niin just niin tossa. Niin se tuli, ja, se tuli sieltä ja sanoi. Ei oo totta. Se ei miksi ei se tuu nyt? Se ei olisi mikä se on. Häp, mikä se on, Tirri? Mä tipun ihan varmaan täältä tikapuilta. Ihan varmaan. Mä en nyt pysty houkuttelemaan lepakkoa sieltä. Etsä vaikka se tietää, että se on siellä. Niin. Siinä perästi jo silti. Siis hyi helkkari. Mähän en tiennyt, että siellä voi olla mitään. Siis niin. Sitten kuului sellaista niinku kun se tuli sinne. Niin. Tohon. Ja mä luulin, että se tulee, tiedätkö, just joku hiiri. Sitten mä olin silleen, että ei kun vittu varmaan amppari pesä. Niin. Sitten sinne ilmestyi sellainen satana esihistori. Helenin lepakko vittu. Ei saatana. Lepakoista 5, mutta nyt olisi tarkoitus vetää ensimmäinen osio tuota alakattoa. Niin, tässä haidissa tavoitetaan täältä. Kun täällä on nämä niin rakennustelineet. Niin, ja se, että jos tämä menee ihan päin helvettiin. Niin, niin tämä ei ole näkyvillä, tämä kun tämä on tämä saunan takana. Voi tiedetä yhtään, mitä se tarjoaa. Jaa, mitäs täällä mamman kaasugrillikeittiössä tänään tapahtuu? Niin täällä tapahtuu kuoisa dilloja. Vai pitikö se juusto laittaa tässä vaiheessa? En tiedä. Hyppyselliset juustoraistit, niin se sitoo sen. Eli meillä tulee tämmösiä jauheliha kuosidilloja vai mitä ihmeitä nää nyt olikaan, muistakka. Ja tota, salsaa, salsadippiä sinne väliin, pikkasen jalapeenoa ja jauhelihaa, cheddar juustoraastetta. Ja sitten näähän käräytetään vielä tässä, nuijitaan tässä rillissä läpi, niin sanotusti. No niin, siellä ne kuesidillat vai mitkä ne nyt onkaan, niin siellä ne tekee. Eli juustat sullaa ja pitäisikö ne jossain vaiheessa sitten kääntää jotenkin, mutta se tulee olemaan haastavaa. Tai sitten ei. Jos ne kääntääkin näin. Menehän nyt. Noin, sillä ne saa pikkasen rapeutua tästä. No niin, ja sitten päästään syömään. Meillähän on tota, näitten kanssa on vielä noita salaatteja, kun luvattiin olla salaattikuurilla. Näin on. Mm. Ja ei muuten kuin bon appetit. Ihan asiallisen olosta oli. Niin. Ei ole vielä maistettu, minkä makusta. Niin, maista. Ollaan me joskus syötä. Toi ei tätä. Pakko vetää kyllä haarukalla ja veitsellä, että ei se oikein ole käsin. Muuten niin no.
Mutta ei meillä jauheliha tuommoista ollut kyllä. No on kuuma varmaan. Antapa jäätä. Vitusti liian kuuma. Taitaa olla saunavuoro täällä päällä. Täytyisiköhän itsekin mennä saunomaan. Ei näy mitään. No, aivan mahtavaa. Näin on. Jaa, se on taas puita tullut ja siellä oli näköjään sulla joo, joku yllärikin pakattu mukaan. No niin, pysähdytään sitä. Tältä samalta työystävältä, miltä on ostanut nyt ehkä 5 kertaa puita. No nyt onneksi alkaa omatkin olla jo sen verran kuivia. Niin, 5 kertaa ostanut puita ja aina ollut se just mitä puhutaan. Eli 90% koivua ja 20% sekapuuta. Niin. Niin nyt tää pässi päätti tuoda 99.99% kuusta. Ja kun idis oli, että tää nimenomaan menisi tohon kotaan. Ja tunnetusti kuusi roiskuun. Räiskii niin paljon, että ei sitä voi kodassa polttaa. No saadaanhan me nää nyt johonkin poltettua. Ja sitten se olisi... Yhdessä lapattiin nää ja mä olin laittanut pressun jo päälle ja... Nyt avasin pressun, niin tämä... Sulla tuli työt kotiin. Fordin maski. Annetaan hyvään kotiin, jos joku... Haluaa. Hullu ajaa Fordilla. Ja kaskain tippalistat. Nää kaskain tippalistat tuli. Se tempasi jo mulle silloin, kun mä jäin kesälomalle. Niin ne oli täällä samassa kärryssä. Mä palautin ne sille niin viime viikolla. Ja näköjään ne on taas on... täällä. Ei Jeesus. Se on kyllä sellainen romutoope se. Ihan vaan jeti. Että oli nice to know you. Meidän kaveruus on ohi. Syyskuun lopussa aletaan näköjään tekee jotain kasviistutuksia. Joo, tulee. Älkää kysykö. Tulee tota sinikataja ja laakakataja ja saas nähdä sitten tota, miten nää lähtee tässä. No todellakin. Mm-hmm. Mä en tajuu näistä yhtä paljon kuin ruuan teosta. Näin on. Joo, nyt käydään katsoa puuvarasta. Kattelkaas muuten, mennään syyskuun loppuun. Voi herra Jumala, miten hieno ilma. Siinä olisi nyt meidän talvialkuviritelmä. Nyt olisi niin kuin 4 rivissä päädyssä ja 3.5 rivissä niin kuin pitkittäin. En tiedä, pitää oikein kubikseen mitata. Montahan kuutioa siinä on. On siinä jokun. Nää rivithan on niinku sellaisia, mitä kaadettiin silloin talvella, kun mun meni se kylkiluu. Ja nyt teidän oppien mukaan niitä on kesä oltu ulkona ja nyt olisiko ollut elokuun loppuun, kun laitettiin sisälle nää. Niin on sitten muutama otos laitettu tonne. Niin ihan hyvin on palannut kyllä. Ja näähän on nyt niinku ylivuotisia, että noin 4 riviä, niinku, jotka on ehkä rinnukseen kaulaan asti, niin ne on niinku käytännössä kaikki edelliskesähommia, koska viime talven ne oli vielä märkiä, mutta nyt ne vaikuttaisi, että ne olisi kyllä kuivia, kun niitäkin on vähän polteltu. Mutta enemmän kuin viime vuonna, jos nyt jouluun asti pääsisi. Senhän näkee sitten. No niin, ja sitten tänne lammelle on nyt istutettu suikero, mikä suiperoalpi tää nyt olika. Saatiin tällaisia paakkuja, niin, tai mitä nää nyt on. Niin, tästä pitäisi tulla semmonen oikein vihermatto sitten. Saas nähdä, toivottavasti lähtevät. Sitten me saatiin istukkaina tota maahumalaa. Se on nyt se on kuulemma niin ongelmallinen, sit kun se alkaa leviämään, niin laitetaan kokeeksi sitä tähän kaivon viereen. Näillä nyt mennään ja sitten vielä tulee tota viiniköynnöstä vissiin. Ja
niin ehkä laitetaan niitä köynnöksiä kiipeen näitä mäntyjä pitkin tässä. Täytyy katsoa, ehkä tää johonkin sivustalle sitä köynnöstäkin voisi, vaikkei sen maanpeittokasvi olekaan, niin kuitenkin laittaa. Ihan älyttömästi tää tulee imeä tätä maalia. Me ollaan käytetty Virtasen sävytettyä harmaata ja tossa on nyt niinku litraa jo mennyt, että ei ole kovin kummonen riittävyys kyllä sille imeä niin perkuleesti. No niin, se olisi taas perinteinen olutarvostelu. Aika ole perinteinen. Nyt on kuullut, että tätä on kehuttu, siis monessa asiassa. Sä oot maistanut ennenkin, mä en ole ikinä. Mä oon yhden maistanut. Mä en ole ikinä. 4.5%. Mitäs tässä R-lager. Oli? Raikas ja moderni lagerolut. Tehty kuopiolaisen RPS Vaninun ja R:n Riemun kanssa yhteistyön tuloksesta. Pötihö. Ei muuta kuin ääntä kohdalla. No mutta eli suomalainen. Ehkä. Liippaa suomalaisesta eli Kuopiosta. Hajuan, ja R:n hajutan. Kanssa hajuton, niin kuin kuopiolaiset. Anteeksi. No, kohta tullaan kommentti. Tiedätkö, mikä tässä maistuu? No. Se gluteeniton. Eikä maistu. Maistuu. Tässä maistuu just se kukko. Kun kukko on gluteeniton. Ja mä en ole ikinä, tykännyt kukosta. Ihan aavistus ehkä. Joo. Joo. Siellä on niin vehnä. Niin, tässä on just se, siis mä en tiedä mikä se gluteeniton on. Onko siis se on vehnätön? Joo, mutta tässä maistuu, tää on just sama kuin se kukko silloin, kun sulla oli kukkokausi. No päivää, mitähän se sinulle kuuluu? No, päivää. Ja nyt suljetaankin kamera sitten. Niin, meillähän jäi tosiaan se arvostelu, kun täällä joku saakeli. Kuopiolainen. Miten siellä? Kuulijavastuulla. Ja saa niin down. No, minä annan kyllä tälle 8.5. Ootas, kun mulla tässä Fosterin joku tavallaan. Kyllä tää on mun mielestä. No, mut mä oon kyllä kukkoa juonut, niin. Onks ykkösestä 10 vai 4.10? 4.10. Tää saa 5-. Siis et oo tosissas. Kyllä. Mä en tykkää yhtään tosta. Et vai? Onko se nyt sit vehnä vai mikä se on? Siis ihan, mä en voi uskoa ei, tätä. Tää on ihan uskomattoman. Jos ajatellaan, että tää Fostersi niin, on siis niinku se 7-8. Mutta tässä on, tää maistuu laakerilta. Tää maistuu laakerilta, missä on laitettu se, että onks gluteenit on se, että kun, jos ne vetää gluteenin, niin jengi paskaa housuun. En tiedä. Siis ei, kun se on vehnätön. Se sopii niinku, siis keliaakikoille. Joo, en ole keliaakikko. No et niin. Mutta ei se edes maistu siinä. Siis, ja hemmetin paljon. Mä olen ällikällä lyöty. Joo. No. Joo, 5-. Mä annankin 9 sitten. 5- ei jatko missään nimessä. No, mulla ei jatko. Ei missään nimessä, no. Sellainen se. No, pappa tekee jotain ihme viisteitä nyt. Herra isä. Ootan nyt, mä selitän kohta. Ja sit se on sahapolvessa. Tai kädet. Niin, tai sormessa tai kädet. Se ajetaan ambulanssilla sairaalle. Pappa se asentaa ledejä. Joo, tämähän se meni sitten taas niin. Viimeisempään. Niin. Eka tehtiin reeniharjoitukset. Eilen illalla, kun tuli pimeätä. Oltiin silleen, näkyyks muuten tää? Näkyy hyvin. Et niinku, tähän tulee nää ledit. Mm-hmm. Tällaiseen ledikoteloon. Kiitos vaan Bramsteinille. Lahjoitti tällaisia. Mm-hmm. Sitten me lyötiin ne siihen, niin demonstroidaan nyt vaikka. Noin. Sitten pannaan tuolta. Peliä. Vittu kun ne tippuu nyt näkään. Noin. Ne niin. Onpahan aika kirkkaat. Niin. Sit kun sä istut tuolla, mm-hmm. Oltiin silleen, että nää on hyvät näin.
kunnes tajuttiin, että nämä paistaa vähän niin kuin... Nämä paistaa suoraan silmään, kun istuu. Nämä on silmien korkeudella, niin ei ne... Niin. Ja nyt mä oon sahannut nämä helvetin LED-profiilit ton mukaiseksi. Ja mamma halusi sitten, että se muutetaan tälleen. Niin, että siitä tulee epäsuora valo, että se... Eli siis niin kuin... Että se ei loista silmään näin. Missään vaiheessa. Näin niin. Tulisi. Niin. Ja mä oon ehkä samaa mieltä. Ja nyt on ongelma sitten, että tonne ei meinaa päästä poraan noita niin. Kiinnikkeitä. Kiinni, koska tää on ja sitten kun se nousee tämän 2 senttiä, niin kun se on 45 asteen 15, niin mä joudun nyt jokaista ottaa sen 1,5 senttiä pois niin. Pituudesta. Niin, kun ei taas mietitty loppuun asti. Ei mietitä mitään loppuun asti. Ei niin, miksi tälle miettimään. Täysin niin kuin tunnin hommas tulee taas päivähomma. Niin tulee. Eli chillisuus. No. No niin. Tämmönen on nyt tää ensimmäinen yritys. Näyttääkö aika hyvältä? No, tultiin taas tänne syksyiselle mökille viikonloppua viettämään. Täällä onkin ihan pikkasen lehtiä tipahtanut, kun tässä pidin pienen tauon, niin saa melkein tuon puhaltamisen aloittaa taas uudestaan. Mitäs se pappa puuhaa siellä koassa? Meidän sähkömies. Joo, niin. Silloin jotta sähköviritelmiä. Joo, ja mähän on siis... Tunnetusti tosi hyvä. No joko Euroopan huonoin sähkömies tai sitten niinku... Voi olla jopa ihan maailmanlaajuisen top 10. No onhan se toisaalta kiva, että syksy tulee, niin... Tulee tätä tunnelmavalaistusta. Kirpputoreilta löytää kaikkea kivaa valoa näihin ja pienellä rahalla hommataan kaikkea, mutta se ei ollutkaan se pääjuttu tänään, vaan tänään on nyt pääjuttu se, että mennään ekaa kertaa, tokaa kertaa sitten tekemään ruokaa kodassa. Ja niin, tai siis ensimmäisen kerran tulee täyspuntariikot. No 7 tulee pimeä, niin. Joo. Niin, niin katsotaan miten lähtee kotaa käyntiin. Sitten mulla on sulle olutarvostelu. Aha, ja taas niin, kerran. Herran Jumala niitä tulee. Makkaraa ja potaattia. Meillä on perunamuussia ja nakkeja. Niin, ja sitten sen jälkeen tai samaan aikaan laitetaan saunatuli. Juuri näin. No niin. Mennään sitten. Sisään, tervetuloa. Kaamos kotaa. Lähti päälle. No tämähän on. No tämähän on. Tämä on prototyyppi vielä, mutta... Otetaan vähän. Poistois terkkä. Tässähän kävi nyt silleen, että kun mamma osti näitä ledejä, missä on kaukosäätimet, niin mehän ei osata säädellä näitä. Eikä osata käydä. Näissä thank God ei ole. Ei näissä, ei ole näissä, näissä ylemmissä, mutta... Alemmassa on ja näissä on ja... Juu. Ne jo pomppii omaa elämäänsä. Niin pomppii jo. Toi taivas vetää kyllä hyvin, täytyy sanoa. Niin vetää. Ihan täältähän, siis aivan mahtavaa. Täältähän lähettiin. Tai niin sä oot siellä. Hei, mä oon täällä hallin toisessa päässä. Täältähän lähettiin 18 ja nyt oli 23, kun lyötiin ovi kiinni, niin kohta on 30. Nyt on 25 jo. Lämmittää niin hemmetisti. No niin, papalla on joku yllätys meille tässä nyt näköjään no niin. Sitten vielä. 4,9-prossanen Munich-lager, niin kyllä mä nyt sanoin, että Saksan Münchenistä silloin. Nyt on odotukset korkealla. No. Koska BMW-mies. Joka on käynyt, sä oot käynyt vielä München, Bayern Münchenissä. Niin, tai siis opemaritehtävä kurssittaa. Niin. Mm. Onko melkein yhtä mitään sanomaton kuin uusi Bemari? No on kyllä.
Siis niinku... No ihan hyvä laakeriksi. Joo joo, mut siis tosi mitään sanomata. Itseasiassa ihan tosi hyvä makunen kyllä, mutta... Tapa odotti, että sieltä olisi tullut taivas. No mä olisin odottanut, että sieltä olisi tullut joku M5. Niin. Joo, mut siis... Vähän paljon. Niin, vähän paljon. Mutta ei mikään ärsytä. Mm. Mikä siis ärsyttää, koska niinku... Joo, ei mikään ärsytä. Niin. Tässä joo. Se on kyllä ihan et totta. Ärsyttää, että mikään ei ärsytä. Mut siis... jos on sokkotesti, en tietäisi mitä olisi. Niin sanoisit, että... 7-8. Mm. Et vähän sellainen sopuli, että niinku... Mm. Vähän semmoinen sopuli. Mutta sitten kun... Mm. Sopuli olut, joka niinku, juoksee toisten niin, sopuleiden mukana. Kun tiedän, että on niinku Temari-kaupungista, niin C+. Ei. Kyllä. Ei. Siis minä nyt ihan korrekoloa ja annan kyllä tälle valitettavasti vaan 7. Minulle tää ei ole yhtään makkuus. Sanoo jolta rouva, joka ajaa Toyotalla. Siis jos se olisi Japanista, niin... Joo. 9,5. Mä annan 8- tällä. Niin, jos meinaa Temari lähtee vielä kotiin tänään 2 päivän päästä. Ei jumalauta, eikö meillä ole mitään muuta autoa mukana? No ei näköjään ole. No, ehkä sitten 9,5. No niin, just pääset kyytiin. Testin voittaja. Ja hän ei ole pikkusialuinen. Testin voittaja, BMW, ei ku... Myynnis heille. No niin. No niin, meni. No niin, eiköhän tää ollut taas tässä. Sitä paskaa vaan joka paikka täynnä. Toi jälkeen, vaikka on olevinaan niinku suojalasit ja kaikki, niin silmät on täynnä paskaa. Ja naama on täynnä paskaa. Ja on niin saatanan kuuma, kun on toppavaatteet tuolla alla. Ja... Ai ai. Ja voi luoja tätä siivottavaa riittää. Ei vitsi. Tässä kuolee ennen kuin tää on valmis. Kukkuluru! Onkohan meillä sauna valmis? Kurka taas! No? Tekee kuule pikkuseen hyvää. Näin on! Ja tähän ruuat ja poisimaa. Huomenta. Pappas onkin juonut jo kahvit ja kahvin jälkeen se lähti heti puita pilkkomaan. Ja minä ajattelin, että minä voisin nyt tässä... Niin ja hetkinen. Missäs tuo meidän parrakas mies? Sitähän ei näy nyt ollenkaan. Oi voi, onkohan se lähtenyt karkuteen? Onko sulla haju, missä erä on? No niin, jossain tossa äsken. Voi. No. Toivottavasti se on siellä paikoilla, mutta me nyt joka tapauksessa tehdään noihin meidän päivän välipaloihin. Eli meillä on ei ole reissumiestä, mutta on vastaavaa ruisleipää, niin tehdään tämmöinen täyte. Eli siihen tulee lohta, avokaadoa, juustoraastetta, valkosipulia ja sitten tulee
kananmunaa siihen ja kaikki sekoitetaan ja sitten lyödään reissumiesten väliin. Ja sitten grillataan nuotiolla mieluiten avotulella. Ajattelin, että jos kodassa sitten tehtäisiin välipalaksi nämä. Mutta tehdään se tahna tähän kuppiin valmiiksi, niin tämä on sitten helppo laittaa. Laittaa siitä leipien väliin. Erkki! Mä näin sut! Tule! Sinä olet semmonen... Mistä mökialta sinä taas tulit oikein? Niin. Näytätkö katsojille paljon sulla on sisäleluja, kun sulla on aika paljon ulkoleluja, mutta sitten on noin sisälelut, mitä sä yleensä tuppaat viemään ulos, joita ei saisi viedä ulos, koska ne on vaikka esimerkiksi valkoisia. Niin sitten niistä tulee mustia, kun ne on sisäleluja. Niitä, ne ei halua mennä ulos erä. Ne ei halua mennä tuonne märkään, kylmään, likaantumaan. Ne haluaa olla sisällä. Sä oot varakas mies, kun on niin paljon rompetta ukolla. Niin. Jollain konstilla vielä muusta, kun ei ole sauvasekotinta eikä mitään sekotinta, eikä edes perunamuussa nuijaa tai sitä survinta. Voi vitsi, tää ei olekaan tällaisella haarukalla helppo homma. Milläs me nyt saadaan nää? Voi että kun olisi joku muussaaja. Olemme saaneet avokaadot muussattua sittenkin haarukalle. Oikeestihan tähän tulisi valkosipulin kynsiä, mutta kun meillä ei ole myöskään valkosipuli murskainta täällä, niin meidän täytyy ottaa purkista täällä valkosipulia. Tasaiseksi massaksi. Tästä tulee kyllä aika monelle voileivälle täyte. Tai saa laittaa vähän runsaamminkin täytettä tänne. No niin, ja sitten meillä on siinä tää eräleipien täyte tehtynä. Laitetaan se jääkaappiin vielä tekeytymään. Ja ennen kuin välipalaksi sitten kodassa näitä grillailla. No niin, se täytyy lähteä tiskaamaan. Eli täytyy hakea vähän muuripadasta lämmintä vettä. No, mitä sä teet? Laitetaan vähän ränne. Tässä on pari muuttujaa tässä katossa. Piti tehdä ensinnäkin tällainen pikku pala tänne kesällä, kun tää oli vedetty niin naftiksi. Päin helvettiin, että se meni suoraan tuohon otsalaan. Niin. Ja seuraavaksi tehdään sitten katto. Niin, se olisi se, niin kuin mikä pitäisi kyllä nyt tässä ensi kesänä tai sitä seuraavana. Niin nämä katot tehdä, nämä on tullut tiensä päähän. Niin on jo, on nämä tiensä päähän tullut. Kaikki muuthan katteita, paitsi mitä se Tomppa sanoi. Tomppa on oikeassa. Mikä se oli se? Konesaumakatto on ainut katto. Kaikki muut on vaan katteita. Näin on. Joo. Mutta konesaumakatto on sitten niin saatanan kallis. Vaikka meillä ei ole edes kovin paljon pinta-alaa tässä. Ei niin. Neliöitä, niin. Niin kuin katto neliöitä. Tulee se perkele maksaa ja se on käsityötä tietysti. Niin. No, nyt tehdään rännejä kuitenkin. No niin. Ota se sieltä kapo. Kukkuluru! Kukkuluru! Tämä on kyllä ihme homma, että Virtanen toimii oikeasti täällä niinku... Ihan niinku... Ei nyt pakkassa, mutta kylmässä.
Sanoiko sitä uppaa, että tämä toimii miinus 10 asteeseen? No mun mielestä ehkä sen purkiskin luki sen. Että miinus 10 asti ja rännässä ja sateessa. Niin, ja semmoista kosteudessa. Mm, niin, niin. On tämä vittu, tämä on hidasta. Niin, no, mutta ajattelepa. Minä vähän niin tulin kutkuttelemaan sinua, että miten olisi, jos kotaa laitettaisiin pikkasen tulta. Ja, ja sitten laitettaisiin pikkasen ruikkariin. Joo, käy. No niin. Mutta sä laitat sen tulen ja... Minä laitan ja menen valvomaan sitä. Niin, ja tuot mulle olue sitä. Ei tätä jumalauta niin kuin ilman olutta tehdä. Voi voi. Kuupin olutta vai? Ei, kun karhu. Ai nyt on taas saanut karhun vai? Niin, se on palkan korotus. Jaha, okei. Selvä pyy. Mennään hakemaan äijälle karhu sitten. Tulet on päällä, tulet on päällä. Over. Onko siellä kaikki ok? Oletko tippunut portaalta? Hän on nyt hyvin hiljaa. Meillä olisi tämmönen mustahopea kääpiösnautseri kyllä tilauksessa erään kaveriksi. Ja nimikinhän sille on jo valmiina, mutta ei vaan tunnu löytyvän nyt mistä. Tai sitten voi olla, että meillä tullut tommonen vähän isompi tommonen erä. Kato, oliko uusi mustahoppea tullut? Kyllä se ei ole tarkka, kun siellä huomaat aina kaikki. Niin... Sä oot semmoinen hassukka. Siinä on se ketunkallo. Niin... No sitä sä oot ihmetellyt siinä vaikka kuinka kauan. Ja sitten on tää kettuhan lötköttelee täällä kanssa. Ei, et pistä palasiksi sitä. Se on kirppari löytö 10 €. No mitäs sä sieltä löysit? Mutta laitetaan vedet poriseet tästä, niin saadaan arvostelut käyntiin. Pappa se hommaa aina noita olutarvosteluoluita, niin minäpä se hommasinkin jotain muuta arvosteltavaa. Eli nyt onkin kuuma kaakao-arvostelu, että on Fazerin tuote ja Nestlen tuote, ja kumpi on parempi. En mä nyt kuumaa kaakaota sinänsä vaan litkitä, että kyllähän sitä täytyy jollain sitten vähän. Mitä pappa tykkää kaakao-arvostelusta? Erän innoittamana erälehden ruisleipä leipiä. Jaha, täällähän kuuluu jotta. No kuka se siellä linjoilla on? Mitä sanoitte? Sainko syttymään? Sain syttymään. Happy ending. Over. Pappa inhoa noita. Noitakin. Minä kiusaan vähän niitä. Noilla pulkitolkilla pappa. No niin pappa. Nyt meillä on tänään arvosteluilta taas, mutta nyt onkin hot chocolate. Eli toinen on Fazerin. Fazerin, laitapa siihen alustalle. Anna mulla yksi alusta lisää. Joo. Siis onks nää ihan... Toinen on Fazerin kaakaa ja toinen on Nestlen. Ja sit siinä on vähän triplesekkiä. Eli halutaan semmoista sitruksista siihen joukkoon. Niin. Eli nyt maistellaan, kun ne on eri kupeissa. Niin niin sekaisin. Niin sekaisin maistellaan. No niin. Ihan älyttömän niin kuin sukulainen. Mm. Siis ihan saatana. Ehkä just enemmän olisi pitänyt olla isompi kuppi, niin eikö? Ihan siis hemmetin hyvä. Mulla tuli ihan tollanen suklaa, ihan kun sä olisit jotain suklaata sulattanut sinne. Joo, joo. Mut se oli se Nestle ja nyt tulee toi Fazeri. Ysin mä annan molemmille. Oi vitsi, tää triplesekki tuo muuten hyvän tää. Ja. Se tuo just sen... Ja tää on vaaleempi, kun se on tummempi. Tiedätkö sä ton appelsiinin vai minkä se tuo? Joo, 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 nyt kun sanoit. Joo, appelsiini. Joku appelsiini mulla tuli.
No en tiedä, kumpi on parempi. Kummaskin tulee triplesekin oppesiin ja suklaa. Mä annan ysin niinku... On toi Nestle on parempi. Onko? Tää Fatsari. Ootko varma, että toi on Nestle? On, toi on Nestle. Joo. Ja sit laitetaan niinku näin, niin tää on selkeästi vaaleempi. On. Tää Fatsari on taas tummempi. No, mutta koitan vielä kerran. Ai vitsi, on muuten hyvän makuset. Eikö oo parempi toi Nestle? En tiedä, se näyttääkin paremmalta. Toi oli kuin Ylen kysymys. Mm. No niin, mä oonko Dahlströmi. Niin, just niin. Eikö ole näin? Eikö ole näin? Ysin ja tolle 8.5. Joo. Mä annan tolle 9.5 ja tolle 8. Ihan tolle Fatserille. Mä en sano isoja. Mut hei. Ihan älyttömän. Vinkki 5. Ottakaa testiä kylmänä talvipäivänä tai syyspäivänä. Syyspäivänä. Kuumaa vettä, niin, pussi siis, kaakaot ja vähän triplesekkiä siihen. Sinne lähtee sitten reissumiehet. Sinne lähtee nyt eräreissumiehet. Aika niinku ok. Aika jee. Aika tunnelmallista. Aika tunnelmallista. Näitä me ollaan ennen tehty, tai viimeksi nähty 10 vuotta sitten Porkkalanniemessä. 2016 ja 2017. Aha, eli 18 vuotta. Mm-hmm. Pitäskö tässä on? Täällä on ihan helvetin kyllä. Eiliset testivoittajat. Testivoittajat, vielä kerran testi, että oliko muka niin hyvä? No oli kyllä. Mm-hmm. Tää päivä 3 kertaa tota pihaa haravoitu ja puhallettu ja niin. Se on yksi puuska. Niin. Tää toihan nyt ei ole näköjään loppumassa ihan vähän aikaa, kun noita puita kattoo tuossa ympärillä. Niin. Mutta ei se mitään, kuulkaas katsojat. Me jäädään tänne lehtiä haravoimaan vielä vähäksi aikaa, painutaan himaa ja sit yllätytään taas, kun tullaan uudestaan tänne. Että kaikki on keltaisena. Mitä helvettiä? Tai sitten on lunta maassa. Nyt se on niin, että tämäkin video taas tulee päätökseensä. Katsellaan, kun lehtiä sataa. Yritetään torjua niitä. Ja seuraavaksi me varmaan ollaankin jo lumilapioitten kanssa täällä hommissa. Että sitähän tämä tulee olemaan nyt taas seuraavat puoli vuotta. Että jää nämä projektit niin sanotusti ja nämä siis toteutukset täällä vähän vähemmällä. Kaikki on toki mökissä sisällähän pystyisi jotain pientä apupöytää aloittaa, mutta... Mutta hei, ei muuta kuin kuulkaas oikein hyvää syksyn loppua ja talven ja lumen odotusta. Me tullaan takas seuraavalla kerralla, halusitte tai ette. Tullaan anyway. Noniin, ei muuta kuin hei suli. Ei ole niinku todellista paljon noita lehtiä sataa.